Miten Jeesus kuvataan Luukkaan evankeliumissa? Käydään sitä tutkimaan jälleen tänään yhdessä. Luukkaan evankeliumin ensimmäisessä luvussa, heti ensimmäisissä jakeissa, meille kerrotaan, että Luukkaan evankeliumi kirjoitettiin korkea-arvoiselle Teofilokselle. Tuo Teofilos on mielenkiintoinen henkilö monestakin syystä. Ensinnäkin hänen nimensä on jo merkille pantava ja tärkeä. Teofilos eli Jumalaa rakastava tai Jumalan rakastama. Roomalainen mies, joka oli siis ilmeisestikin uskova kristitty, ainakin nimestänsä päätellen. Itse asiassa tuo Teofilos-nimi, tuon tuomarin tai asianajajan nimi, se kertoo aika hyvin, mistä koko kristinuskossa on kyse. Siihen oikeastaan tiivistyy koko evankeliumi ja koko Luukkaan evankeliumin ydinajatus. Jumala rakastaa meitä jokaista, ja me saamme rakastaa takaisin Jumalaa, koska hän on ensin rakastanut meitä ja tuonut meille pelastuksen Jeesuksessa. Luukkaan evankeliumin tällainen tunnuspiirre on Jeesuksen kohtaamiset ihmisten kanssa. Läpi Luukkaan evankeliumin me näemme, kuinka Jeesus kohtaa yksittäisiä ihmisiä, pysähtyy yhden kohdalle kerrallaan, osoittaa rakkautta, arvostusta ja rohkaisee näitä ihmisiä. Jeesus toki kulki myös suurten kansanjoukkojen keskellä ja opetti synagogissa ja piti tällaisia massakokouksia, mutta Luukkaan korostus on yksittäisten ihmisten kohtaamiset Jeesuksen arjen ja palvelutyön keskellä. Luukkaan evankeliumi osoittaa meille, että Jeesus arvosti naisia, lapsia, sairaita ja toisten syrjimiä ihmisiä. Millä tavoin sitten Luukas kuvaa evankeliumissaan Jeesuksen osoittaneen tuota arvostusta ja kunnioitusta eri ihmisille? Ja millaisia esikuvia, hyviä esikuvia Jeesus nosti näistä ihmisryhmistä? Miten Jeesuksen kuvataan kohdelleen näitä ihmisiä? Ensimmäisenä käymme tutkimaan sitä, kuinka Luukas kuvaa Jeesuksen rakastaneen halveksittujen ammattien harjoittajia. Publikaanit, eli nämä tullimiehet ja veronkeräjät, ovat Luukkaan evankeliumissa erittäin usein esillä. Me näemme monesta jaejaksosta, kuinka Jeesus kohtaa näitä publikaaneja ja kohtelee heitä erittäin arvostavasti ja menee myös heidän kotiinsa syömään, mikä on tuossa Lähi-idän kulttuurissa yksi suurimmista kunnianosoituksista. Jeesus siis poikkeuksellisella rakkaudella kohtasi näitä veronkeräjiä ja tullimiehiä. Muun muassa Luukkaan evankeliumin luvussa 5, jakeesta 27, jakeeseen 32, kerrotaan, kuinka Jeesus kutsuu opetuslapsekseen Leevi-nimisen publikaanin, jota kutsutaan muissa evankeliumeissa nimellä Matteus. Luvussa 19, jakeissa 1-10, taas kerrotaan, kuinka Jeesus kyläilee Sakkeuksen luona. Ja tuo kertomus on varmasti meille monille tuttu. Sakkeus, tuo publikaani eli tullimiesten esimies ja johtaja, oikein korkea-arvoinen rahapäällikkö, hän saa Jeesuksen omaan kotiinsa ja hänen sydämensä muuttuu ikuisiksi ajoiksi. Sakkeus oli ennen ahne, varasti rahaa toisilta ja oli koronkiskuri, mutta mitä tapahtui? Kun hän kohtasi Jeesuksen, hänen sydämensä ja elämänsä muuttui ja hänestä tuli antelias mies. Rikkaasta miehestä Sakkeuksesta tuli vielä rikkaampi. Hän sai maallisen omaisuuden lisäksi myös antamisen ilon elämäänsä ja sen kautta varmasti myös paljon lisää uusia ystäviä. Näistä publikaaneista, näistä tullimiehistä ja veronkeräjistä kerrotaan myös luvussa 15 ja siellä jakeissa 1-7. Luetaan se jaejakso tässä yhdessä. Luukas 15 ja jakeet 1-7. Publikaanit ja syntiset tulivat kaikki Jeesuksen luo kuulemaan häntä. Mutta fariseukset ja kirjanoppineet nurisivat. Tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Silloin Jeesus kertoi heille tämän vertauksen. Jos jollakin teistä
on 100 lammasta ja hän kadottaa niistä yhden. Eikö hän jätä niitä 99 erämaahan ja lähde etsimään kadonnutta, kunnes löytää sen. Kun hän löytää lampaan, hän nostaa sen iloiten harteilleen. Ja kotiin tultuaan hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa kanssani, sillä minä löysin lampaani, joka oli kadonnut. Minä sanon teille, samoin on taivaassa suurempi ilo yhdestä syntisestä, joka kääntyy, kuin 99 vanhurskaasta, jotka eivät parannusta tarvitse. Viime kerralla, kun tutkimme Luukkaan evankeliumia, mainitsin, että Jeesuksen elämää leimasi sellainen iloinen rukouselämä, sellainen pyhän hengen antama ilo. Ja jälleen tässä me näemme tämän saman iloteeman toistuvan, joka on läpi Luukkaan evankeliumi yksi yleisimmistä teemoista, joka siellä kulkee punaisena lankana. Ilo siitä, että syntinen ihminen kääntyy Jumalan puoleen. Toki silloin, kun me itsekin olemme syntiä tehneet ja käännymme Jumalan puoleen ja pyydämme anteeksi, niin mekin saamme valtavan ilon, että jes, sain syntini anteeksi. Nyt minulla on rauha Jumalan kanssa ja voin iloita jälleen elämästä. Mutta sen lisäksi, että syntinen itse saa ilon, kun hän kääntyy Jumalan puoleen, sen lisäksi myös taivaassa iloitaan, kun syntinen kääntyy Jumalan puoleen. Tämä on aivan mahtavaa. Se ilo on siis Jumalan valtakunnassa molemmin puolista iloa. Sekä Jumalan iloa että meidän ihmisten iloa, puolin ja toisin. Mennään muutama luku eteenpäin tuonne lukuun 18 ja jakeeseen 9-14. Luukas 18, 9-14. Muutamille, jotka olivat vakuuttuneita omasta vanhurskaudestaan ja halveksivat muita, Jeesus kertoi tämän vertauksen. Kaksi miestä meni temppeliin rukoilemaan. Toinen oli fariseus ja toinen publikaani. Fariseus asettui seisomaan ja rukoili itsekseen näin. Jumala, minä kiitän sinua, etten ole sellainen kuin muut ihmiset, riistäjät, väärämieliset, huorintekijät, en myöskään sellainen kuin tuo publikaani. Minä paastoan kahdesti viikossa ja annan kymmenykset kaikesta, mitä ansaitsen. Mutta publikaani seisoi taaempana eikä tohtinut kohottaa katsettaan taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Minä sanon teille, hän meni kotiinsa vanhurskautettuna, tuo toinen ei. Sillä jokainen, joka itsensä ylentää, se alennetaan. Mutta joka itsensä alentaa, se ylennetään. Luukkaan evankeliumissa on siis tällainen tyypillinen piirre, että Jeesus nostaa näitä aliarvioitujen ja halveksuttujen ammattien ja ihmisryhmien yksilöitä esikuvaksi kunnon juutalaisille ja israelaisille. Ja toki myös meille, nyt niin kuin ulkomaalaisille nykyään kristityille, jotka luemme Raamattua. Aika mielenkiintoista. Ihmisryhmät, joita tyypillisesti tuona ja juutalaiset halveksu tai piti vähän alempiarvoisina, niin Jeesus tietoisesti tahallaan nostaa kaikki nämä hyvät esimerkit juuri näistä ihmisryhmistä. Mielenkiintoista. Miksi Jeesus halusi tehdä näin? Koska taatusti myös oli näissä arvostetuissa ihmisryhmissä tuona aikana monia ihmisiä, jotka olisivat olleet aivan yhtä esimerkillisiä, jotka Jeesus olisi voinut nostaa esille. Miksi Jeesus nostaa nämä? Mä uskon, että Jeesus haluaa tällä näyttää jo tavallaan esimakua jo ennen Paavalin kirjeitäkin. Näyttää esimakua siitä, että Jumalan valtakunnassa me kaikki olemme yhtä. Me kaikki olemme samalla viivalla. Me kaikki olemme syntiä tehneet, mutta saaneet anteeksi Jeesuksen veren kautta. Kristuksessa ei ole miestä eikä naista, ei orjaa eikä vapaata, ei barbaaria eikä roomalaista eikä juutalaista eikä kreikkalaista. Kaikki tällaiset meidän ihmisten asettamat kategoriat tulee ikään kuin tyhjiksi Kristuksessa Jeesuksessa. Ja me olemme yhtä Jeesuksessa Kristuksessa. Olemmepa nuoria tai vanhoja, miehiä tai naisia, suomalaisia tai arabeja tai ketä tahansa. Me olemme yhtä Kristuksessa. Samalla viivalla. Kaikki Jeesukselle rakkaita, armahdettuja matkalla samaan taivaan kotiin.
Tässä esimerkissä Jeesus siis nostaa tuon tullimiehen veron kerääjän esimerkiksi aidosta ja rehellisestä rukouksesta. Esimerkiksi rukouksesta, jota seuraa syntien anteeksianto. Me ei voida itseämme pelastaa, vaan pelastus tulee vain Jeesukselta, armosta meille. Mutta me voimme ottaa tuon lahjan vastaan tunnustamalla syntimme ja pyytämällä niitä anteeksi. Näin teki tullimies, publikaani, mutta näin ei tässä kohtaa tehnyt tuo fariseus. Toki oli moni fariseuskin, joka sen parannuksen teki. Itse asiassa sanotaan Matteuksen evankeliumissa, että moni fariseus tuli Johanneksen kasteellekin. Eli kyllä sieltä löytyy myös niistäkin ihmisryhmistä näitä, joiden sydän kääntyi Jumalan puoleen. Mutta ei tokikaan kaikkien. Toinen tärkeä näkökulma, mitä tutkimme tänään, on se, kuinka Luukas kuvaa Jeesuksen rakastaneen halveksittujen ihmisryhmien yksilöitä. Siirrytään nyt tuonne Luukkaan evankeliumiin lukuun 7. Ja sieltä voimme vilkuilla jakeita 1-10. En lue sitä jaejaksoa tässä nyt läpi, mutta viittaan siihen. Voit silmäillä sitä tekstiä, jos sulla on oma raamattu tässä nyt hollillasi. Siellä kerrotaan meille roomalaisesta sotilaasta, joka oli erittäin arvostetussa asemassa. Hän oli nimittäin sadan päällikkö. Ja tuo sadan päällikön palvelija sairastui vakavasti. Ja mitä tapahtui? Jeesus paransi tuon sadan päällikön palvelijan. Mutta tämä tilanne ei mennytkään tällä, että ohimennen Jeesus nyt paransi tuon sadan päällikön palvelijan, vaan jälleen kerran tässä Luukkaan evankeliumin jaejaksossa Jeesus nostaa tuon halveksitun ihmisryhmän, yksittäisen ihmisen, roomalaisen sadan päällikön, tuon sotilasjohtajan. Jeesus nostaa hänet esimerkiksi oikeanlaisesta luottamuksesta ja uskosta Jumalaan ja Jumalan apuun. Aika mielenkiintoista. Juutalaiset nimittäin tuohon aikaan halveksui syvästi roomalaisia ja yli kaiken roomalaisia sotilaita ja vieläkin enemmän roomalaisten sotilaiden johtajia, sadan päälliköitä. Eikä syyttä. Nimittäin roomalaiset sotilaathan aika lailla niin kuin simputti juutalaisia tuohon aikaan ja kohteli heitä niin huonosti kuin ikinä voi kohdella, halveksuen ja alistaen ja sortaen ja hyväksikäyttäen heitä kaikella mahdollisella tavalla. Eli tilanne oli äärimmäisen nihkeä. Juutalaisten ja roomalaisten suhde oli tosi huono tuossa vaiheessa. Rooma oli miehittäjävalta ja juutalaiset siellä kihisi raivosta, kun he näki näitä roomalaisia sotilaita. Se oli ihan luonnollinen reaktio noihin tilanteisiin. No, kuitenkin Jeesus nostaa tämän roomalaisen sotilaan sadan päällikön esimerkiksi oikeanlaisesta luottamuksesta ja uskosta Jumalaan. Tämä roomalainen sadan päällikköhän nimittäin ei halunnut, että Jeesus tulee hänen kotiinsa parantamaan tuon palvelijan, vaan hän uskoi, että Jeesus voi sieltä kaukaakin parantaa, antaa käskyn, että parannu ja silloin tuo palvelija parantui. Ja näin kävikin ja tuo sotilaan palvelija parantui. Jeesus tahtoo varmasti myös meissä synnyttää samanlaista lapsenomaista luottamusta ja uskoa, että turvaudumme Jeesukseen kaikissa tilanteissa, aivan niin kuin tuo roomalainen sadan päällikkö. Luvussa 10, tätäkään jaejaksoa en käy lukemaan, mutta jos sulla on raamattu, voit sitä selailla tässä samalla, kun kuuntelet. Luvussa 10, jakeessa 25 ja siitä jakeeseen 37. Meille kerrotaan laupiaasta samarialaisesta. Tämäkin on varmasti sellainen kertomus, että muistat sen ulkoa ja voisit sen tässä kertoa omin sanoin kelle tahansa, vaikka se on niin meidän suomalaisten sydämiin tämä kertomus upotettu syvällä. Juutalaisilla ja samarialaisilla oli myöskin sellainen vakavan sorttinen klikki ja ongelma keskenään. Juutalaiset ei nimittäin voineet sietää samarialaisia, vaan he koki, että samarialaiset on tällaisia pettureita. He on juutalaisia, jotka on mennyt naimisiin pakanoiden, muiden kansojen kanssa ja sitten näistä sekaavioliitoista syntyneitä lapsia. Oi kamalaa, sehän oli aivan hirvittävää juutalaisten silmissä tuohon aikaan.
Mehän nimittäin näemme läpi vanhan testamentin sen, että Jumala oli erottanut juutalaisen kansan, siis siinä vaiheessa puhuttiin toki israelilaisista ja hebrealaisista, ei vielä juutalaisista, vasta Esterin ajoista lähtien ruvettiin puhua juutalaisista yleisemmin. Mutta Jumala oli erottanut siis Israelin kansan muista kansoista, antanut heille omat lait ja säädökset, mitkä vielä enemmän erotti heitä muista kansoista, ja tuli kovat kielot ja ukaaset, että älkää menkö naimisiin muiden kansojen ihmisten kanssa. Ja sitten kuitenkin ne meni, kuulkaa. Osa juutalaista meni kuitenkin niiden muiden kansojen tyyppien kanssa naimisiin ja syntyi samarialainen sekakansa. Joten ei ole ihme, että siellä oli tällaista niin kuin skismaa näiden samarialaisten ja juutalaisten välillä. Kunnon juutalaiset piti samarialaisia tällaisina niin kuin harhaoppisina tai pettureina vähintäänkin. Mutta jälleen Luukkaalle tyypillisellä tavalla, Luukkaan evankeliumin luvussa 11, siis 10, Jeesus nostaa halveksitun samarialaisen esimerkiksi lähimmäisen rakastamisesta. Tämä on todella mielenkiintoista. Jälleen Jeesus halusi osoittaa sekä omille opetuslapsille että kaikille kuulijoilleen, että myös samarialaiset ovat Jeesukselle rakkaita ja tärkeitä. Tässä yhteydessä voisi sanoa, kun ollaan tällaisessa Israel-kokouksessa tavallaan, että Jumala haluaa myös meille Israel- ja juutalaisintoilijoille, jotka niin innolla Israelista aina puhumme, Jumala haluaa meille myös korostaa ja alleviivata, että arabit ja palestiinalaiset ja muslimit ovat myös yhtä rakkaita Jeesukselle. Tämä on vähän samanlainen kuin tämä juutalaiset ja samarialaiset, niin nykyään israelilaiset ja vaikka palestiinalaiset. On tosi tärkeää, että Jumala antaa meidän sydämeen myös sen valtavan rakkauden näitäkin kansoja kohtaan yhtä lailla kuin Israelia kohtaan. Toki se on vähän erilaista se rakkaus niin kuin Israelia kohtaan ja muita kansoja, mutta syvää, palavaa rakkautta saa olla myös näitä arabikansoja kohtaan. Jumala, sitä meidän sydämeen varmasti laskee itse kullekin. No tuo samarialainen mies, halveksittu mies, oli kuitenkin tässä Jeesuksen vertauksessa ainoa henkilö, joka suostui auttamaan ryöstettyä ja pahoinpideltyä miestä. Hän oli todellinen lähimmäinen, joka rakasti lähimmäistä. Ja samoin Jeesus kehottaa myös meitä. Mene ja tee siinä samoin. Jakeessa 37. Sitten voidaan siirtyä lukuun 16. Ja sieltä voit jälleen silmäillä jakeesta 19 jakeeseen 31. Emme tätäkään kohtaa lue tässä, mutta voi sitä vilkuilla sieltä. Luukas 16:19-31. Täällä kerrotaan meille kertomus rikkaasta miehestä, jonka nimeä ei mainita, ja köyhästä Lasaruksesta. Tuohon aikaan juutalaisilla oli sellainen voimakas uskonnollinen käsitys, että jos ihminen on rikas, silloin hän on Jumalan siunaama, ja jos ihminen on köyhä, silloin hän on Jumalan kiroama. Eli hyvin pitkälle tällainen menestysteologinen ajatusmalli oli vallalla juutalaisessa yhteiskunnassa Uuden testamentin aikoina. Se oli sellainen perinteinen ajatus. Jos olet hyvä tyyppi, rakastat Jumalaa ja pidät hänen käskynsä, niin silloin Jumala siunaa sinua valtavasti ja sinä saat ajaa parhailla autoilla. Sinulla on parhaat vaatteet ja parhaat ammatit ja palvelijoita paljon ja kaikki menee hyvin ja hienot talot. Mutta jos sinä et elä Jumalan tahdon mukaan, niin silloin sinä olet köyhä ja kurja ja kaikki menee huonosti ja kengissäkin on reijät. Se oli se tyypillinen ajatusmalli tuohon aikaan. Mutta nyt Jeesus selkeästi lähtee murtamaan tuota vinoutunutta käsitystä, tuollaista menestysteologista käsitystä, ja lähtee osoittamaan, että Jumalan valtakunnassa asiat eivät ihan ole näin yksinkertaisia. Asiat eivät aina mene ihan näin suoraviivaisesti. Jeesus nimittäin kertoo, että tuo rikas mies aikanaan kuoli ja hän joutui sitten tuoralan tuskiin sinne liekkien keskelle ja hänellä oli kamalaa siellä. Mutta samassa kertomuksessa Jeesus kertoo, että tuo köyhä Lasarus, joka eli Jumalan tahdon mukaan, jolla oli paljon sairauksia ja vaikeuksia maan päällä, kuolemansa jälkeen hän oli paratiisissa Abrahamin helmassa ja hän sai siellä olla tuon Israelin kansan patriarkan Abrahamin
lohdutuksen alla. Tuo tilanne on aika merkillinen ja niin kuin mielenkiintoinen. Köyhä ihminen, joka eli Jumalan sanan mukaan, oli lopulta onnellisempi kuin rikas ihminen, joka ei tuntenut Jumalaa. No mistä voimme tietää sen, että tämä rikas mies ei tuntenut Jumalaa? Sen voimme tietää tuolta jakeista 29-31. Siellähän sanotaan meille näin. Abraham vastasi, heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoot heitä. Mies sanoi, ei isä Abraham, mutta jos joku kuolleista menisi heidän luokseen, niin he kääntyisivät. Mutta Abraham sanoi, jos he eivät kuuntele Moosesta ja profeettoja, eivät he suostu uskomaan, vaikka joku kuolleista nousisi ylös. Eli tämä rikas mies tässä kertomuksessa siis ei halunnut elää Mooseksen ja profeettojen opetusten mukaan, eli siis Raamatun vanhan testamentin opetuksen mukaan. Hän ei suostunut uskomaan niitä profeettoja eikä Moosesta, vaan hän ajatteli, että vain jos kuollut herää ja ihme tapahtuu, tämmöinen suuri tunnusteko, niin sitten kaikki ihmiset, hänen veljensä ja muutkin, kääntyy pois pahuudestaan ja pyytää anteeksi, että he ei joudu tuonelan tuskiin, vaan pääsee Abrahamin helmaan paratiisiin. Mutta ei, tämä rikas mies oli päättänyt, että hän sulkee sydämensä Raamatun sanalta, Jumalan sanalta. Ja oli myöhäistä. Hän joutui siksi tuonelan tuskiin. Eli tuo rikas mies ei suinkaan rikkautensa takia sinne joutunut, vaan siksi, että hän torjui Jumalan sanan, Raamatun sana. Lasarus sen sijaan ei myöskään päässyt sinne paratiisiin ja Abrahamin helmaan siksi, että hän oli köyhä, tai siksi, että hänellä oli sairauksia, vaan hän pääsi sinne siksi, että hän eli Jumalan sanan mukaan, turvasi Jumalan armoa. Sitä ei tässä toki aivan suoraan sanota meille, mutta sen voimme täältä rivien välistä ymmärtää, että näin oli asian laita. Kolmas näkökulma, mitä tutkimme tänään Luukkaan evankeliumista, on se, että Luukas kuvaa Jeesuksen ottaneen palvelukseensa ja ystävikseen naisia, lapsia ja särkyneitä. Käännetään lukuun 18 ja jakeisiin 15-17. Luukas 18:15-17. Jeesuksen luo tuotiin myös pieniä lapsia, että hän koskettaisi heitä. Sen nähdessään opetuslapset nuhtelivat tuojia, mutta Jeesus kutsui lapset luokseen ja sanoi, sallikaa lasten tulla minun luokseni, älkääkä estäkö heitä, sillä heidän kaltaistensa on Jumalan valtakunta. Totisesti minä sanon teille, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Jälleen Jeesus nostaa lapset esikuvaksi Jumalan valtakunnasta. Näinhän Jeesus tekee myös Matteuksen ja Markuksenkin evankeliumissa, että sinänsä tässä ei ole mitään niin kuin Luukkaalle erityisen tyypillistä tässä kohtaa. Mutta lapset kuitenkin oli Jeesukselle tärkeitä. Ja lapset oli esikuva, esimerkki siitä, millaisella sydämen asenteella Jumalan valtakuntaan pääsee sisälle. Uuden testamentin aikana Israelissa arvostettiin paljon oppineisuutta ja yleensäkin aikuisuutta, täysi-ikäisyyttä. Yksi juutalaisuuden tärkeimmistä juhlista on muun muassa tämä bar mitzva ja bat mitzva juhla, siirtymäriitti, jossa lapsesta tulee aikuinen, mutta itse laittaisin kyllä lainausmerkit näin suomalaisen ajattelun mukaan, mutta juutalaisen ajattelun mukaan tulee aikuinen lapsesta tuossa juhlassa. Eli pojallahan se on silloin, kun hän on 13-vuotias ja tytöllä, kun hän on 12-vuotias. Anteeksi, just päinvastoin. Tytöllä, kun hän on 13-vuotias ja pojalla, kun hän on 12-vuotias. Ja siitä meille kerrotaan myös, kun Jeesus on temppelissä 12-vuotiaana niin näistä tilanteista. Kuitenkin Jeesus nostaa nyt lapsen esikuvaksi taivasten valtakuntaan pääsemisestä. Vaikka oppineisuus ja aikuisuus on hyvä juttu, jee me aikuiset, on kiva olla aikuinen, saa ajaa autolla ja tehdä kaikkea kivaa, se on hyvä juttu. Ja on hyvä olla oppinut ja lukea kirjoja. Mekin tänään juteltiin mun vaimon kanssa,
että miten me ollaan peritty meidän vanhempien taipumuksia ja miten meidän pojat on perinyt meidän taipumuksia, että kuka on enemmän isänsä tyylinen, kuka äitin tyylinen, niin mä totesin, että minä olen kyllä perinnyt mun äitiltä sen, että mä oon intohimoinen kirjan lukija. Niin kuin mua ei saa pidettyä kirjoista erossa hetkeekään. Niin kuin heti, jos on edes 2 minuuttia vapaa-aikaa, niin heti on kirja kädessä. Välittömästi. Ei Jeesus sitä tarkoita, että oppineisuus ja lukeminen olisi niin kuin huono juttu, vaan se on äärimmäisen tärkeä. Se on äärimmäisen hyvä juttu. Olkaa kaikki kirjafaneja, niin kuin minäkin. Se on hyvä juttu. No, jos et ole, niin älä ole, mutta minä olen. Mutta Jumalan valtakuntaan sisään pääsemisessä, se, että olenko minä kuinka oppinut, lukenut Raamatun kuinka monta kymmentä kertaa tai ei, sillä ei ole loppujen lopuksi merkitystä Jumalan valtakuntaan sisälle pääsyssä niin paljon kuin lapsen kaltaisella sydämen asenteella. Lapsi ei välttämättä ole lukenut yhtään kirjaa läpi, eikä osaa oppinut niitä asioita vielä paljon, mutta silloin kun lapsella tulee suru ja harmi, se juoksee isäntä ja äitin syliin heti. Välittömästi, ja isä ja äiti nappaa sen syliinsä ja lohduttaa, ja kaikki on hyvin jälleen. Ja että me pääsemme Jumalan valtakuntaan, taivasten valtakuntaan sisälle, siihen me tarvitsemme lapsen kaltaista asennetta, sellaista asennetta, että minä menen nyt kerta kaikkiaan isin tai äidin syliin. Mä juoksen Jeesuksen syliin ja taivaisen syliin. Mä otan vastaan Pyhän Hengen uskon kautta sinetiksi, että kuulun Jumalalle. Mutta sitten kun olemme sisällä Jumalan valtakunnassa, niin me tarvimme sitä aikuisuutta, hengellistä kypsymistä, hengellistä täysikäisyyttä, aikuisuutta, sitä, että Jumalan sana maistuu ja kirjat maistuu. Ja tiedätkö, ilouutinen, jos sä et ole lukija-ihminen niin kuin minä, niin sä voit kuunnella ääniraamattuja. Niitä on netissä ilmaisia, vaikka kuinka paljon hyviä sovelluksia. Voi vaikka kuunnella 12 tuntia päivässä ääniraamattua, ei tarvitse sanaakaan itse lukea, jos lukeminen on vaikeaa. Ei muuta kuin ääniraamatut soimaan ja opetuksia netti täynnä sieltä, kun vähän suodattaa ja katsoo sellaiset opetukset, mitkä siinä hetkessä itselle on tarpeellisia kuulla, niin kyllä löytyy netistä hyvää niin kuin huonoakin. Katsotaan seuraavaksi, mitä Raamattu kertoo meille luvussa 7, jakeessa 50. Luukas 7 ja 50. Sieltä löytyy mielenkiintoiset pari sanaa. Luukas 7 ja 50. Täällä on syntinen nainen ollut Jeesuksen luona ja siinä on tapahtunut tällainen Jeesuksen voitelu hänen hautaamistaan varten etukäteen. Ja tuon mielenkiintoisten kohtaamisten lopuksi Jeesus sanoo julkisesti tuolle naiselle, jakeessa 50. Sinun uskosi on sinut pelastanut. Mene rauhaan. Katsotaan sitten seuraavasta luvusta 8 ja 48. Täältä löytyy molemmista jakeista Luukkaalle tyypillinen ilmaisutapa, jota niin paljon ei esiinny muissa evankeliumeissa. Täällä se korostuu vahvasti Luukkaalla. Luukas 8 ja 48. Täällä Jeesus on parantanut verenvuotoa 12 vuotta sairastaneen naisen. Ja mitä Jeesus sanoo tuolle naiselle jälleen julkisesti? Jae luku 8, jae 48. Jeesus sanoi hänelle, tyttäreni, uskosi on parantanut sinut. Mene rauhassa. 2 halveksittua muiden aliarvioimaa naista oli siis näissä tilanteissa kohdannut Jeesuksen. Ensimmäinen nainen oli prostituoitu ja toinen nainen oli sairas, joka sairasti verenvuototautia, eli hän oli myös saastainen vanhan testamentin lakien mukaan. Kumpikin noista naisista oli siis saastainen, likainen, ällöttävä niin kuin muiden ihmisten mielestä. Ja ensimmäinen näistä naisista, tuo prostituoitu, sai syntinsä anteeksi, ja Jeesus sanoi, mene rauhassa, uskosi on sinut pelastanut. Mene rauhaan, uskosi on sinut pelastanut. Ja sitten taas tämä toinen, tämä verenjuoksutautia sairastanut nainen, hän parantui tuosta verenvuototaudista ja hänelle sanottiin, mene rauhassa. Kumpikin oli julkinen tilanne. Näissä tilanteissa Jeesus näillä sanamuodoilla, mene rauhaan tai mene rauhassa, selkeästi kaikkien kuulen osoitti,
että enää muilla ihmisillä ei ole mitään valtaa tuomita, syyttää, halveksia, pilkata eikä aliarvioida näitä naisia, vaan että heidän paperinsa ovat puhtaat. He eivät ole enää saastaisia, likaisia, vaan he saavat mennä rauhassa. Eikö mahtavaa? Jeesus ei pelkästään antanut tuolle porttonaiselle anteeksi, vaan hän lähetti hänet menemään rauhassa eteenpäin. Hänen maineensa oli puhdistettu. Ja lisäksi Jeesus vielä sanoi, että kaikkialla, missä evankeliumia julistetaan, tullaan kertomaan, mitä tuo nainen teki Jeesukselle. Eli tuo syntinen nainen jälleen nostetaan tässä kohtaa esikuvaksi oikeasta toiminnasta, siitä, että hän voiteli Jeesuksen öljyllä ja itki Jeesuksen luona ja pyysi anteeksi syntejä ja kuivasi nuo Jeesuksen jaloista ne kyyneleet hiuksillaan. Tuo nostettiin esimerkiksi jälleen. Aika mahtavaa. Muuttunut sydän, muuttunut elämä. Anteeksi saanut ihminen. Hän sai mennä rauhaan. Ja niin myös tuo parantunut, verenjuoksutauista parantunut nainen sai mennä rauhassa. Kukaan ei enää tarvinnut sanoa, että saastanen tulee tuolta, se on se nainen, jolla vuotaa verta, se on saastanen, likainen, hyi, älkää koskeko siihen, että saatte mennä synagogaan rukoilemaan ja lukemaan raamattua. Enää ei kukaan sanonut näin, vaan kaikki on, hei, tuo on se tyyppi, jonka Jeesus paransi oikeasti, se on nyt terve. Hän sai mennä rauhassa, hänen maineensa oli puhdistettu. Luvussa 7, jakeet 36-50. Kertoi meille tuosta syntisestä naisesta, ja voitte sitä kotona tarkemmin lukea. Me ei tässä nyt todellakaan näitä kaikkia jaajaksoja lueta, koska meillä ei aika siihen riitä. Luvussa 8, ensimmäiset 3 jaetta, siellä kerrotaan meille myös tärkeitä pointteja näihin aiheisiin liittyen. Luku 8 ja ensimmäiset 3 jaetta. Sen jälkeen Jeesus vaelsi kaupungista kaupunkiin ja kylästä kylään, saarnaten ja julistaen Jumalan valtakunnan evankeliumia. Hänen kanssaan olivat ne 12 ja muutamat naiset, jotka oli vapautettu pahoista hengistä ja parannettu taudeista. Näitä olivat Maria, jota kutsuttiin Magdalan Mariaksi ja josta oli lähtenyt ulos 7 riivaajaa. Johanna, Herodeksen taloudenhoitajan Kuusaksen vaimo ja Susanna sekä useita muita naisia, jotka palvelivat heitä varoillaan. Jeesuksella oli siis muitakin opetuslapsia kuin nämä 12 miestä, joista yksi kavalsi hänet ja sitten hirtti itsensä, eli Juudas. Jeesuksella oli myös monia naisia hänen opetuslapsinaan, muun muassa Magdalan Maria ja sitten tämä Johanna, Susanna ynnä muita useita, jotka palvelivat heitä varoillaan, niin kuin tässä kerrotaan. Tämä oli erittäin poikkeuksellista myöskin Uuden testamentin Israelin ja Lähi-idän kulttuurissa. Eihän siellä olisi tullut kyseeseenkään, että kenelläkään rappila olisi naisopetuslapsia. Siis tämä on aivan käsittämätöntä. Opetuslasten piti ehdottomasti olla miehiä. Ei nainen voinut missään nimessä olla opetuslapsena. Ja jälleen Jeesus tässä antaa esimakua Jumalan valtakunnasta, siitä mitä taivaassa tulee olemaan. Kristuksessa Jeesuksessa ei ole miestä eikä naista, vaan me olemme täysin samalla viivalla. Kaikki yhtä lailla Jumalan armon perineitä. Tämä on tosi mahtava asia. Esimerkiksi me nähdään muslimimaissa nykyään se, kuinka naisen arvo on aivan eri kuin miehen arvo. Tuo sama Lähi-idän se ajatusmalli siitä, että nainen on huonompi ja nainen on tyhmempi ja muuta, sitä samaa perintöä, joka Uuden testamentin aikana oli Israelissa, samaa perintöä kantavat edelleen muslimit Lähi-idässä. Ja toki muuallakin maailmaa, missä he elävät Koranin mukaan. Mutta Jeesus tuli tuomaan erilaisen todellisuuden. Todellisuuden, jossa kaikki ovat samalla viivalla. Jossa kaikki ovat yhtä arvokkaita, rakkaita ja tärkeitä Jumalalle. Yhtä lailla miehet ja naiset, yhtä lailla lapset ja aikuiset. Viimeinen asia, mitä lyhyesti vilkaisemme, on se, että Jeesus nosti myös naiset ylösnousemuksensa ensimmäisiksi todistajiksi. Lukkaan evankeliumi luku 24, jakeet 1-24 kertoo tässä meille. Voitte silmäillä taas, jos on teidän raamatut siinä edessä näitä jakeita, mutta emme niitä tässä kokonaan käy lukemaan. Luukas 24, luku jakeesta 1 jakeeseen 24, kertoo meille, että Jeesuksen ylösnousemuksen ensimmäisiä todistajia olivat naiset.
Ja tuohon aikaan Lähi-idässä naisen todistusta ei pidetty yhtä pätevänä kuin miehen todistus. Mutta silti Jeesus valitsi naiset tietoisesti jälleen ylösnousemuksensa ensimmäisiksi todistajiksi. Mutta onko sitten Jeesuksen ylösnousemus luotettavaa? Jos kerta naisten todistus ei ollut luotettava ja naiset todisti siitä ensin, niin onko se Jeesus sitten oikeasti noussut kuolesta vai ei? Ei hätää! Jeesus teki tämän asian niin väänsi rautalangasta selväksi, että ensin todisti naiset ja sitten todisti miehet ja loppujen lopuksi yli 500 ihmistä todisti. Siinä joukossa oli paljon naisia ja paljon miehiä. Siinä oli nuoria ja siinä oli vanhoja. Kaikenikäisiä. Eri ammattikuntia ihmisiä. Jeesus teki vain selväksi tällä naiset ensin valinnallaan sen, että naisten todistus ja sana on yhtä pätevää kuin miestenkin todistus. Jos nainen tuolla kadulla menee ja evankelioi ja kertoo, että Jeesus on Herra ja hän pelastaa, niin hän on yhtä hyvä evankelista siellä kadulla kuin vaikka joku mies. Yhtä lailla se nainen voi johtaa ihmisiä Kristuksen luo kuin mieskin. Kristuksessa ei ole miestä eikä naista, vaan me olemme yhtä samaa perhettä. Yhtä lailla armon saaneita Jumalan lapsia. Tämä on aivan mahtavaa. Mutta sai ne miehetkin sitten nähdä Jeesuksen ylösnouseena. Ei hätää. Myös Pietari. Ja siitähän se ilo sitten riemu ratkesikin, kun Pietarikin, joka oli kieltänyt Jeesuksen, sai uuden mahdollisuuden ja sai anteeksi ja sai jatkaa Jeesuksen kanssa eteenpäin. Jeesus on siis todella noussut kuolleista ja hän elää ja hän rakastaa meitä kaikkia. Luukkaan evankeliumi osoittaa siis, että jokainen ihmisyksilö on yhtä arvokas ja rakas Jeesukselle. Ja Luukas nostaa evankeliumissaan meille hyviksi esikuviksi monia muiden ulkoisten kriteerien perusteella aliarvioimia ja halveksumia ihmisiä. Opetellaan mekin rakastamaan ja kunnioittamaan ja rohkaisemaan toisia, kaikkia ihmisiä, niin kuin Jeesus teki. Kiitos Jeesus siitä, että sinä näytit, millainen on Jumalan valtakunta. Jeesus, sinä, joka olet meidän Herramme, niin kuin Luukkaan evankeliumissa käytetään Jeesuksesta sanaa kyrios, Herra, toisin kuin muissa evankeliumeissa. Sinä olet Jeesus meidän Herramme, mutta silti sinä näytit meille, että Jumalan valtakunnassa on tärkeintä se, että me palvelemme, arvostamme ja rakastamme toisiamme. Herra, sinun valtakunnassasi on tärkeintä se, että me kohtelemme toisia niin kuin haluamme itseämme kohdeltava. Herra, kiitos siitä, että me olemme yhtä Kristuksessa. Olemmepa miehiä tai naisia, nuoria tai vanhoja, Herra, suomalaisia tai ulkomaalaisia. Sillä ei ole merkitystä, vaan merkitystä on sillä, että sydämemme on kääntynyt Jumalan puoleen. Ja taivaassa iloitaan meistä, kun me olemme kääntyneet Jeesuksen puoleen. Kiitos Jeesus siitä, että sinä näytit, että vaikka ihminen olisi jossain halveksutussa ammatissa tai kuuluisi halveksuttuun ihmisryhmään, sillä ei ole sinulle merkitystä, vaan sinä rakastat heitä yhtä lailla kuin niitä, joilla on elämässä paremmin mennyt, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että sinä otit myös ystäviksesi lapsia, naisia, ulkomaalaisia, särkyneitä ja rikkinäisiä. Otit jopa opetuslapsiksi niitä naisia, jotka olivat olleet pahojen henkien riivaamia ja jotka sinä paransit ja vapautit. Herra, vaikka ihmisen elämä olisi kuinka solmussa tai rikki, vaikka hän olisi kuinka pimeydessä, Jeesus, sinun rakkautesi voi murtautua läpi sinne pimeyteen. Sinun valosi, Jeesus, voi loistaa sinne pimeyden keskelle, niin että pimeys väistyy ja pahat henget väistyy ja ihmisen elämä muuttuu. Ihminen saa tasapainon, rauha ja ilon sydämeen pyhässä hengessä. Ihminen saa pelastusvarmuuden, tiedon siitä, että hän kuuluu Jumalalle. Ja niin ne kaikki elämän muutkin asiat alkavat myös järjestyä ja loksahdella palaset paikoilleen. Herra, kiitos siitä, että saamme olla sinun valtakunnassasi mukana. Kiitos siitä, että sinä rakastat meitä jokaista äärimmäisen paljon. Jää Herra siunaamaan meitä kaikkia ja anna meidän oppia olemaan enemmän sinun kaltaisiasi, Herra. Me olemme heikkoja, mutta sinun henkesi vahvistaa meitä. Anna Jeesus sinun luonteen laatusi, sinun armosi ja rakkautesi ja kunnioituksesi kaikkia ihmisiä kohtaan enemmän vaan meidänkin elämästä loistaa muille ihmisille. Jeesuksen nimessä. Aamen.